Tato. What? Yes! Aivan käsittämätön! Morjesta päivää ja terveisiä Ruotsista. Nyt ollaan täällä Tornionjoella ja hei, me löydettiin tuolta jokirannasta todella innokas nuori kalamies. Me tehdään siitä tänään kalakingi. Meitä jännittää ja katsotaan mitä tapahtuu, kun se tulee kohta. Ja lähdetään katsoa, mitä Tornionjoki meille antaa. Jos ei lohi nappaa, niin onhan siellä kaikkea muutakin. Pysy mukana. Hyvää päivää! Mitä isäntä? Morjens, tervetuloa. Hei, sanotko sä kameralle, että mikä sun nimi on? Valde. Valde on kuule tämän kalamiehen nimi ja mitä sä haluisit tänään tehdä? Kalasta. Juuri näin. Hei, tänään Valden kanssa kalastetaan ja mä kuulin, että nuori mies on lähtenyt tänne Tornionjoen rannalle. Ja oot niin innokas ja sitkiä kalamies, että mä ajattelin, että tänään sut otetaan kalakingiksi mukaan. Ja kalastetaan tänään muutakin kuin lohta. Tiedätkö mitä me pyydetään? Haukia ja ahvenia. Onko ne tuttuja kaloja sulle? Hieno homma. Pistetään alkuun ylävitoset. Jes, ja lähetään. Nyt Valde kuule, tultiin tänne jokirantaa. Tää Tornionjoki, niin tää on Euroopan suurin valjastamaton lohijoki. Elikkä täällä on ihan vapaa pääsy tuolta tuntureilta ja vuorilta sitten tuon veden, että siellä ei ole yhtään patoja välissä ja vesi tulee tuonne mereen asti. Ja nyt tosiaan lohi nousee merestä, se nousee tänne joken kudulle. Ja nyt on vesi vähän vähissä täällä ja lohensaanti on pikkasen hankala, kun se kulkee tuolta keskeltä koskeen, niin kokeillaan vähän ahventa ja haukea. Ja mä kuulin, että sä oot 5 vuotta ja se on paras miehen ikä, tieksää miksi? Ei tarvi mennä kouluun. Saa olla kotona, viheltää ja sitten kaikki lomat, niin saa vaan kalastella. Ja nyt mä ajattelin, että tykkääksä ahvenen kalastuksesta? Jos aloitettais ahvenen kalastuksesta ja onks sä koskaan kokeillut semmoista kuin drop shot? Elikkä se tarkoittaa semmoista pohjapaino jigausta ja se on varsinkin tuossa koskessa ja virrassa mukava. Meillä on paino täällä, jotta helppo heittää virvelillä, se menee alas. Ja sitten on tää viehe tässä koukussa, niin nyt se ei se jää nuorilla pojilla sitten niin helposti pohjaan kiinni. Ja lähdetäänkö kokeilemaan? Kummalla kädellä Valte piirtää? Selvä. Jos oikealla kädellä piirretään, niin sitten oikealla kädellä pidetään vavasta kiinni ja vasemmalla kelataan. Ja nyt mä näytän sulle sen perustekniikan. Kuinka tällä dropshotilla sitten pyydetään? Elikkä osaatko sä heittää tämmöstä avokelaa? Elikkä sormella otetaan tosta siima kiinni, nostetaan kampi ja sen jälkeen huiskautetaan paino veteen ja pistetään kiinni. Nyt se paino meni veteen, niin sitten ei tarviko tällä vavan kärjellä nypyttää ja silloin tällöin muutama kelaus, niin se elää siellä ja houkuttelee kalaa. Tällä vaan nypytetään ja kelataan, ja se houkuttelee koko ajan kalaa. Tämä on tosi yksinkertainen ja helppo tekniikka, ja nyt sä pääset sitten kokeilemaan. Tule siihen seisomaan. Ja siitä saat virveli. Justiinsa. Siima sinne sormen alle. Kampi ylös. Tosta voit nostaa kammen ylös. Näin, ja siitä sitten heität. Loistava heitto, hyvä. Sitten kampi kiinni, justiisa. Ja siitä kelaa nyt 5 kertaa, että se tulee tuolta kiveltä alas. Vielä 5 kertaa. Hyvä. Ja sit voit pysäyttää siihen. Ja nyt vavan kärjellä vaan teet semmoista nyppyä. Justiisa sillai. Ja sitten 3 kelausta. Hyvä. Nyt kun sä kelasit, niin se jiki siirtyy. Ja taas voit vavan kärjellä nypyttää. Justiinsa. Ja siitä taas 3 kierrosta. Hyvä. Ja vavan kärjellä nypyttää. Loistavaa. Saat kyllä nopea oppimaan. Taas 3 kierrosta. Hyvä. Ja siitä nypytetään. Jes, hieno homma, hieno homma. Ja jos vähänkään tuntuu, että on jonkunlainen kala, niin sit vaan kelaa ylös. Sitten kun tuntuu, niin sit vaan kelaa koko ajan. Kelaappas, että onko siellä mitään.
Onko kala? On. Sieltä vaan kelataan. Karkasko? Ei, siellä vaan kelaa. Hyvä. Loistavaa. Näin. Nuharimies, ensimmäinen heitto ja sieltä tuli ahvena. What? Yes. Aivan käsittämätön. Ensimmäinen heitto ja ahvena on totta Tornionjoelta. Ahvenesta voi tehdä ruokaa. Ahvenesta tehdään ruokaa. Tää otetaan kotiin jo. On sitten niinku viimeisempää. Ykösellä, aivan käsittämätöntä. Pyytäkää vaan, kun nyky... No mä ajattelin, että kun ne puhuu tuolla jokirannassa, että on tullut nuori mies sinne. Ja nyt jos otetaan tää ruuaksi, me voidaan kivellä tälläin tainuttaa. Mä tiedän. Näin. Että se kuolee. Ja sitten täältä otetaan sormella kiduskannen takaa, niin se valuu vertaan. Niin me voidaan se pistää tohon varjoon kivien taakse. Onnittelut! Ensimmäinen heitto, ensimmäinen kala. Mitä olisit sanonut, jos olisin taas saanut? No en tiedä, kyllä... Olisit saanut koko ajan. No en tiedä, kyllä oli niin mahtava. Heitetäänkö vielä kerran? Kiitos, kun opetit. No ole hyvä, en mä tuota... Mä en kerin oikein kunnolla edes opettaa. Sä oot mestari, mies ja valmiiksi. Heitäpä uudestaan siitä. Katsotaan, että saanko mä uudestaan. Tuolta sorme alle, justiinsa. Tuosta tuo sorme alle, sitten kampi ylös. Ja sitten heitto taas sinne. Loistavaa! Hyvä, tuosta kiinni. Ja nyt kelaat 3 kertaa. Sitten tauko ja nypytät sillain. Hyvä. 3 kertaa. Joo, sitten tauko. Taas nypytetään ja odotellaan. Hyvä. Ja sitten taas 2 kierrosta. Ja siitä tauko. Ja jos tuntuu, että pohjaa. Nyt jos jäi pohjaa, niin nyt on hyvä, niin kelaa kireelle ja pistä vapaa sinne alas myös. Hyvä. Ja nyt kun on kuitusiima, niin tästä kun rämpäyttää noin, niin se irtos. Elikkä vapa voi katketa, jos vavalla repii, mutta kun pistää vavaan alas ja rämpäyttää siitä sormella, niin se irtoo. Se taas tuntuu jo. Tuntuuko? Sitten vaan kelaat, jos tuntuu. Ja... Nyt on iso ahven. Nyt on iso ahve sieltä. Yes. Niin se vaan yhtäkkiä tärppäs. Tuota on 2 ahventa. 2 ahventa, aivan käsittämätön. Kato mikä ruokakala. Pistetään taju pois ja... Tää on aivan käsittämätöntä sun kanssa olla kalalla. Sit kun se on tainutettu, niin tuolta kiduskampi... Nyt mä oon ainakin oppinut tällä. Mulle kyllä tärppää. Tässä pitää käydä kalalla. Tää on semmonen kalapaikka, ettei mitään järkeä. Sitten uusi heitto, vaan kelaa 3 kierrosta. Hyvä. Ja sitten tuolta sormi siimalle. Yes. Ja siitä uusi heitto tonne päin. No. Ei haittaa, mä otan sen pois. Siitä heität. Loistavaa, hieno. Siihen tauko. Sitten vaan nypytys, hyvä. Pieni tauko. Nypytys. Joo, hyvä. Loistavaa, pieni tauko, hyvä. Siitä pieni tauko. Elääkö tää kala sitten, kun tää on veessä? Se elää, se jiki siellä tosi houkuttelevasti. Nyt on kala siellä. Hei. Karkas. Väsinti. Se näkee aina tuolta vavan kärjestä, että koska siellä on... Tää vaan 1 kala pomppii. Joo, se siinä vielä, kun se on tapettu. Kolaa. Siellä sätkitty. Ei tarvannut. Otetaan uusi heitto. Loistava heitto. Sitten katsotaan sun tarkka tekniikka. Eli nyky. 3 kelausta. Nyky. Pikku stoppi. Pidetään ihan paikallaan siinä. Hyvä. Oh, tuossa tuntui kovaa. Onko? Karkasko taas? Karkas, voi pentti! Nyt se karkas, mutta ei se haittaa. Pidetään pikku tauko, hyvä. Nypy. Ja nyt oli, ai jättä, se oli lähellä! Tauko, nypy, hyvä. Tauko, nypy. Pidetään pikku tauko, sit vaan nypytetään. Nyt voi pysäyttää kelaamisen, hyvä. Pysäytetään. Nyky. Yes. Mun 1 kala koko ajan puhuu. Joo. Sitten pieni tauko. Tässä on. Nyt on kala vai? Onko? Ei, vaan tässä ainakin äsken tuntuu. Tuntuuko? Tuntuu. Heti kun tuntuu, niin sit vaan
Nyt pääsee tota... Niin joo, alhaalla aina pitää liikaa. Joo, hyvä. Mahtava. Sä oot kyllä reipas kalamme. Ja uutta heittoa vaan. Kaksi kaloa on jo saanut. What? Joo, se on niinku mäkin, että mitä ihmettä. Nuori mies, kaksi kalaa ja eihän tätä voita mikään. Loistava heitto. Se meni pitkälle, se meni hienosti ja tosta vaan kädellä alas. Yes. Hyvä. Nyt voit ottaa kolme kelausta, että siima tulee vähän kireemmälle. Vapa pikkasen alemmaksi, kun kova tuuli. Ja sieltä hyvä. Kolme kovaa kelausta. 1, 2, 3. Nypy, hyvä. 1, 2, 3. Ja irtos. Oli pohjassa. Oliko pohjassa? Oli. Mistä sen tunteet on pohjassa? Ketä? Ei liikkunut vai? Tuo kala on oikeesti ärsyttävää. Tuota karkaa. Nyt on kala. Hyvä, hieno, mahtava. Nyt on oikein iso vonkale. Sieltä heti kunnon kölli sieltä. Mahtava. Yes. Ah, tuli. Mä pesun hampaat, jos mä nauran, niin sitten mulla on puhtaat hampaat. On puhtaat hampaat heti kerralla, kun nuori mies pesee on hampaita. Niin... kolme kalaa. Oot sinä semmonen kalakin. Jes, ja vito. Mutta menee eri kertaa, mä saatan vaikka kymmenen kalaa. Oikeasti, ja vielä tohon. Yes. Ja ei muuta kuin soppakala otetaan, taju pois. Ja sitten tuolta, noin. Kuoliko se kalaa? Kuoli. Ja sitten uutta heittoa. Mikä kalastuksessa oli mukavin? No se, että saa kalaa. No niin, se on hieno. Ja täydellinen heitto. Sulla on hienosti menneenä ja kyllä mä oon iloinen sun puolesta. Sä noin nopeasti oot oppinut. Ja sä oot 5 vuotta. Tiedätkö, onko kala? Oli iso kala kuule. Oliko oikein iso vonkale? Oli ahvenia. Siitä katsotaan vielä. Katsotaan, jos Lokki saa sen mun kutoman kalan, niin hän... Annetaan Lokillekin yksi mahdollisuus. Niin, jos Lokki tulee yhden syömään, niin mua ei ainakaan haittaa. No sä oot oikein kalakaverikin. Annetaan Lokinkin sitten pieni syyvä. Niin. Annetaan tuo, minkä mä sain ekaan. Joo, annetaan se ensimmäinen pieni. Loistava heitto jälleen. Ja tuolta tulee kyllä kalaa, että mä sit... Sieltä. Hyvä. Mukava kuule sun kanssa tässä heitellä. Ja on se pohjoisessa hyvä, kun vähän tuulee, niin ei oo hyttysiä. Tykkäätkö sä hyttysistä? Et tykkää. No kyllä ne joskus on ihan mukavia, niin saa pikkulinut ruokaa. Mitenkä se niinku tapahtui? Mä vaan painan tästä sormen, sitten laitan ton ja sitten mä heitin vaan niin yhtä kertaa. Miltä se tuntuu, kun ahven kiinni? Se on se, että sitä saisi vähän niinku ylös, mutta sen ahven on vähän helppo kyllä ylös, mutta hauki on vaikea. No lähetäänpä sen hauen pyyntiin. Valte. Aivan mahtava kalastuspäivän startti ja nyt tuli niin lämmin kuin aurinko paistaa. Otetaan pikkasen mehua ja tieksää mitä? Kaikki ne kaverit, jotka on tänään saanut tota ahventa, niin tieksää mitä ne saa? Kalamiehen lakuja. Ole hyvä. Ja nyt pidetään pieni tämmönen evästauko. Se on tärkeää, että otetaan vähän nestettä aurinkoisella päivällä, niin ei tule pää kipiäksi. Ja pikkasen sokeria, lakua tai suklaata mukaan, niin pysyy verensokeri normaalissa. Ja sit kun tää evästauko on tehty, niin sit me lähdetään hauen pyyntiin ja me kalastetaankin vähän isommilla vieheillä. Tiedätkö mitä näille roskille tehdään nyt, kun ollaan luonnossa? Juuri näin, taskuun laitetaan. Me ei jätetä mitään mukanaan, niin sitten on kaikki on mukava olla puhtaassa luonnossa. Jos mulla ei ole taskua, niin minä nyt sitten on se luonnossa. Niin, jos ei ole taskua, niin sitten pistää vaikka lippalaki alle.
Tiedätkö, mikä on tärkeä nyt, kun kävellään täällä kivikossa? Muista, ettei ole kaksi jalkaa samaan aikaan ilmassa. Eli toisella jalalla hakkee paikan ja toisella jalalla hakkee sitten tavallaan silmällä kahtoo aina, että mihin se seuraava askel menee. Niin ei pääse sitten kaatumaan ja loukkaamaan. Mutta sulla on kyllä hyvä tasapaino. Hyppiikö sä rampoliinilla? Joo. Mitä temppuja sä siinä osaat? Joo, mä osaan voltin. Voltin istulteen ja polvivoltin istulteen. No justiinsa, sitä ei moni. Minä en kuule osais. En osaa. Olitko mä oppinut silloin Niklasin kovaa? Silloin kun mä olin pieni, niin tiedätkö millä me hypittiin? Millä? Me hypittiin hirviä karkuun puussa. Me oltiin metässä asuttiin. No ei oikeesti. Ei meillä ollut silloin. Nyt on hei ahvenet saatu. Siinä sä olit mestari. Ja sitten me kokeillaan haukea tämmöisellä heittoperholla, mikä vähän muistuttaa tämmöistä joulupuki joulukuusen koristetta tai vappuhuiskaa, mutta hauki on siihen kovasti lyö kiinni. Ja sitten tää on nuorisolle turvallinen heittää. Koukku on toki terävä, mutta täällä on vain yksi hara koukku. Ja sitä, se ei niin helposti satuta. Jossakin vieheissä on 2-3 hara koukkuu, niin ne on vähän vaarallisia. Ja tässä on sitten tää vaijeri sitä varten, kun hauella on terävät hampaat, niin se ei pure siimaa poikki. Ja nyt kun me heitetään tätä viehettä, niin meillä on tämmönen vähän isompi haukivirveli. Mut katsotaanpas miten se lentää, että samalla lailla kun äsken heitettiin, että siima sormen taakse, sitten täältä kampi ylös. Käytetään täällä takana ja sit se lähtee tonne. No nyt on tuppa kahtoo. Nyt on tärkeetä se, kun se on heitetty, niin tehdään näitä. 3 kelausta, nypy, 3 kelausta, nypy. Oliko kala? En tiedä, vähän tuntui siltä, että saattoko olla jossakin kiinni. Mut näin, nypy, 3 kelausta, nypy, 3 kelausta. Sieltä. Ja sitten alhaalta täältä kiinni. Sieltä vie taakse, pieni tauko ja sieltä heitä. Loistavaa heitto. Sit vaan salpa kiinni. Ja sit 3 kelausta. Tauko. 3 kelausta. Tauko. 3 kelausta. Tauko. 3 kelausta. Tauko. Voit vapaa pistää vähän alemmaksi. 3 nopeata kelausta. Tauko. 3 nopeata kelausta. Elikkä aina kun kelaa, niin se viehe menee pieneksi, kun me pysäytetään, niin se tulee isoksi. Siihen se hauki häirintä ottaa kiinni. Sieltä nuori, kelaa vaan. Vapaa pysty ja nauti elämästä. Sieltä kello. Sieltä kello. Hyvä. Se on kyllä iso. No se on iso. Se on iso. Hyvä. Sieltä vaan kellaat. Ihan täysillä. Se on kyllä komia vonkale siellä. Siitä vaan kellaat. Siitä vaan vapaa pystyy ja mä vähän autan. Nyt on kuule komia lapihauki. Nyt on lapihauki täällä totta. Näin se on totta vaan. Näin se on totta. Sinä sait sen. Se oli kuule yhdessä. Ootapa. Siinä se on kivi. No niin, otetaanko ruuaksi tämä kala? Hauen suusta otetaan koukku, niin tässä on iso pihit. Niin otetaan pihdeillä se yksi haarakoukku, ettei me laiteta sormea hauen suuhun. Täällä on niin paljon näitä hampaita. Monta sataa hammasta, terävää hammasta täällä suussa, niin me ei voi sinne sormia laittaa. Mut nyt me otetaan kuva. Hyvä. Ja nyt näytä kamera se tälle. Nyt mä päästän kädet irti, niin pidät vaan siinä. Hyvä. Ja sit näytä kameralle, että sun Lapin ensimmäinen hauki on totta. Pistetään tältä kuvaa ja hymyä valkoisilla hampailla, komioilla hampailla. Kyllä nyt sun kelepaa. Oot sä haukimies. Ahvenmies ja haukimies. Haistapa nyt käsiä. Mille haisee? Eikö haise ihan hauelle? No kyllä se on semmonen hyvä haju. Jos me saadaan 3, niin... Se on kuule siinä. Ja mä sain väsytettyä. Pistetään samaan pussiin viilentyä. Nyt mennään pesemään kädet. Mulla on kuparttiin. Mulla on ehkä helpompi, kun mä voin mennä tuonne vettä. Tuolta on tuli aalto. No niin.
Hyvä. Hienoa. No Valde, haukihan sieltä sitten nappas. Miltä se tuntuu? Ei, se pisti vähän enemmän hanttia. Mitä? Se taisi pistää vähän enemmän hanttia. No. Kumpi oli mukavempaa, hauki vai ahven? Kummatkin. Onko se mikä niissä sitten erona on? Miksi hauki on kiva? Toinen on isompi ja ahven. Hauki on mitä? Toinen on isompi ja toinen on pienempi. No justiin, näitä molemmista löytyy ne hyvät puolensa. Ja suut on erilaisia. Justiin, siellä on hauella enemmän hampaita. Miksi Valte täällä luonnossa on niin mukava? No sen takia, että... täällä saa kallaa ja sitten on täällä mukavaa ja... ja saa olla täällä rauhassa. Ei kukkaan häirihe. Niin. Justiinsa. Avaapa kalapussi. Katsotaan, että onko ne kalat vielä eläviäkin. Ei, kyllä ne on jo kuollut ja samoin tää hauki, niin pistetään se sinne kanssa samaan pussiin. Saatte hei illalla ne paistelki. Tuo on vielä elävä kyllä tuo hauki. Joo, se hauella ja kaloilla on sillä, että vaikka ne on kuollut, niin niissä vielä saattaa joskus sätkiä. Kuinka paljon se pussi painaa? Aika paljon. Paljon painaa. Siellä on kuule siellä on kuule 2 kiloa tavaraa. Nyt Valde on kalapäivä siinä tilanteessa, että me on saatu kaloja, me on opittu hirveästi uusia kalastustekniikoita, niin mikä oli paras kohta tänä päivänä, mikä jäi parhaiten mieleen? Hauki. Hauki. Se oli kyllä melkoinen vonkale, se väänsi. Mä jo vähän aikaa pelkäsin, että se vie sut jokeen. Mut ei, sä pistit hantti. Näytätkö sun hauista? Onko sulla iso haukkari? No on. Heti kunnon haukkari. Ei kyllä tuommoista miestä voiman kimppua vastaan, niin hauki väännä millään. Se on komia. Hei, haluatko sä lähettää nuorille terveisiä? Että hauikset kuntoja kalalle vai? Kerro joku vitsi. Arvo mitä? No. Ollaan Ruotsissa. No onhan sekin. Kyllä oli vitsien mersu. Ei mitään hei. Lähetään tonne ylös mökille ja meillä on sitten sulle yllätys. Tiedätkö mitä Valde? Ensinnäkin iso kiitos, että lähit mun mukaan. Mulla oli tosi mukava kalastuspäivä ja tiedätkö mikä oli kiva seurata? Se oli kiva seurata, että nuorella miehellä oli heti hirveästi energiaa, mutta sulla oli tolokku tuolla rannassa, että sä et hyppinyt suinpäin joka paikkaan, että mä yritin kahtoa, että tiputko jokkeen, niin ei. Kyllä sä olit niin rauhallisen särmä siellä ja tiedätkö sä mitä? Kyllä me sieltä kalaakin saatiin. Sä ammattimiehen elekein, niin sä sait ahvenet ylös ja loppuun kruunattiin vielä sillä, että saatiin komia hauen pötkylä. Niin nyt hei, susta tehdään kalakingi. No sä kuule kalakingiksi tulemiseksi, niin se tarkoittaa tällaista. Sä saat kalakingis näpäri. Ole hyvä, sen voi vaihtaa. No nyt on komia hei. Nyt sä oot virallisesti kalakingi, onnittelut. Sen lisäksi, että sä saat sen snäpärin, niin täällä on kuule vielä vieherasia, missä on jiki, lusikkauisti ja heittoperho. Ole hyvä. Ja tiedätkö sä mitä vielä? Kun mä asun täällä Tornionjoen varressa tapasin, niin mä haluan antaa sulle nyt oman virvelisetin. Tää on justiinsa se sama virveli, millä sä sait tänään hauen, mutta tässä on voimaa ihan loheen asti. Tää on 2 metriä 70 senttiä pitkä. Tällä voidaan heittää jopa 70 grammasta viehettä. Elikkä sä voit heittää täällä punttia, jos te lähette lohihommiin, mutta myös painavempaa haukiviehettä. Ja tässä on voimaa ja tää on kuule niin laadukas, että tää menee sulla lopun elämään. Se on kuule sun nytte, ole hyvä. Ja, ole hyvä. Ja nyt sä oot hei virallisesti kalakingi. Kiitoksia päivästä. Haluatko sä nyt kameraan vielä niin lähettää koko Suomelle terveisiä? Tätä kalaa se olkaa kotona kiltisti. Kiitoksia. Näillä kuule terveisillä Suomi voipi hyvin. Ei muuta kuin hyvää kesän jatkoa ja kireitä siimoja. Lähetäpä mulle kuva sitten kun kala nappaa. Yes. Vielä ylävitonen. Oliko sulla joku... Minkälainen tuuletus sulla on, kun kala nappaa? What?
What? Se on meidän yhteinen tuuletus. Kiitoksia, tämän päiväinen Kalakingi oli tässä. Oli mukavaa. Käykää kalassa, viekää nuorison mukana. Morjens.